Kyllä. No niin, terve vaan. Tässä olisi nyt tarkoitus pistää noita heinäpaaleja tänne venttiin. Piti vähän tota siltaa vahvistella, että kestää tuon Nivhollantin tuota. Tein mä sillasta läpi. Pantiin tuohon vähän lankkuja tuota. Ruuvattiin, että saataisiin tänne venttiin nuo hyvät hevosen heinät. Onko se haittaa? Niin. Mä vaan luulen, että se saa silleen, että se kääntää sen eri asentoon. Ei se näköjään menekään niin. Ei. Joo, minä luulin. Noissahan ei vissi liikku, kun tuo toinen pois. Niin ei. Miten tuo silta kestää? Sattuisin lankut miten hyvin tuohon, niitä vähän mitattiin. Hyvin tulee. Niin se näkee. No niin, nyt ei tässä muuta tällä kertaa. Hyvin tulee paljon venttiä. Terve vaan.